Niin kauan liputetaan, kun saada liputtaa Suomen lippua. On tyyni, ei lippuliahu. Itsenäisyyspäivä on. Suomen lippu. No joo, nyt on itsenäisyyspäivä ja taas haloilmiö. Ei ole tämmöistäkään ikää ennen ollut. Paistaa aurinko ja sataa vähän lunta ja se tekee haloilmiön tuon järven päälle. Eilen oli erikoinen haloilmiö aamusti ja aamupäivällä ja nuo iltapäivä. Kello tulee 2. Sieltä tulee nyt jääkiteitä alas. Tämä on suorapäin aurinko nyt tämä säde. Kova pakkanen ja se tekee tämmöistä ihmeellistä. Siinä on lintulaudalla jonkun verran toimintaa. Siinä on nyt olohuoneesta näkyy molemmin puolin nämä halot ja aurinko ja se suora säde. Suomen lippu, itsenäisyyspäivä ja maamme laulun nuotit näkyy kaiteessa. Tuli vaan hieno päivä, oli pilvistä semmoista aamupäivää ja kylmä siellä nytkin on. Puistosuisto yläpuolella on pien halo. Ei ole kyllä ikä ennen ollut. Se on kaikki lumimelkkä, se on tuommoista, mikä on nyt tässä pari viikon aikana tullut. Ei se kunnon lumisadet olla. Valkoista ja nätti on kyllä. Itsenäisyys päivä ja kaunis ilma. Aurinko laskee. Itsenäisyys päivä. Ollaan järvellä. Kelkkaretkellä. Kotto 2 kilometriä. Kelkasteltiin eilen 17 asteen pakkasessa ja tässä juottiin teetä ja mun kamera hyytyi siihen. Ei saattu teijuonnista kuvaa lainkaan. Siellä on järvi jatkumalla puolivälissä suurin piirtein. 2 vuotta aikaa joulun me oltiin tässä soutamalla. Juottiin teetä tässä ja käytiin täällä, kerättiin suppilo vahvero ja joulupäivän syöttiin. Koiran niin. Ne on erikoisen. Olosuhteen järvellä ei tämmöistä ole ollut ikään. Me ollaan nyt keskellä järvi. Tuolta rannasta. Koiranniemi. Siellä on kunnanranta. Ei tuule, on kyllä hieno ilma. Siellä on Haapaniemen kylä. Muutama talo. Siinä aurinko meni ja siinä on hakan nokka. Tämä on tyypillinen jääkaure. Murjunut tämä reuna jo mennyt on kaakkoon. 2 kilometriä paksu jää lykännyt kaikki ja siinä on kallios syviä vuorteita. Siitä on vielä kilometriä. Siinä on sopasaari. Järven kiertäjä. Se on eilenkin kiertänyt. Nyt on tiistai aamu 10, aurinko noussut. Kettu on koko aamu ollut tässä jo saalistamassa. Siinä on peurajälki. Siinä on yöllä peuroja käy. Oho. Siinä olikin pääsiksi pakko nyt. Ei saanut. Hän pissa päälle. Se on aamusta ollut vielä pimiä, kun se meni tuosta pihan läpi. Mäkki alas mekki. Mikäs siinä nyt menee, mutta iso tumma hahmo
luultiin kissaksen, mutta se oli tämä kettu. Se tuli kylästä, se on ollut aamusta katsomassa sitten jo nurkkia, se olisi joku jotta jäänyt syömistä. Siellä on taas kova pakkana ja aurinko noussut. Mä en kuvannutko sitä nyt, kun tein ohjelma tässä. Ei oikein hyvin löydynyt. Kettu on koko aamupäivä ollut. Tässä on linnu. Siellä on 20 pakkasta. Siellä on kuu syntymässä. On metäraja yläpuolella, tuolla järven takana. Sitten siellä on tähti. Eilen tai koska mä kuvasin sitä, kun se laski mettä. Kyllä se on nyt ylempänä. Siellä se kuu. Tuossa oikealla. Tähti tuolla, katsota sinne. Se on ihan niin kuin puolitähti. Valo tulee vaan toisella. En tiedä tuleeko. Mutta se liikkuu nopeampaa kuin tuo kuu. Joo, paljon pikemmin mennään. Eilenkin se laski tuon mettä aika vauhti. Aurinko on laskenut aika päivin.